Suomen kohdalta valmistautuminen talvisotaan on pitkälti kaksijakoista. Toisella puolella painoi suuri sodan uhka, jota seurattiin ja pelättiin. Mutta toisella puolella uskottiin siihen, että Neuvostoliiton ja Suomen välille ei voi syttyä sota. Olihan meillä voimassa oleva hyökkäämättömyyssopimus Neuvostoliiton kanssa, jonka vahvasti luotettiin. Toisaalta luotettiin Kansainliittoon, jonka ensimmäisenä tehtävänä oli taata jäsenvaltioittensa koskemattomuus. Nämä kaksi asiaa olivat sellaiset, joihin luotettiin ja uskottiin, ja näin meidän varustautumisemme jäi puolitiehen. Miehet joutuivat rintamalle huonoiden varusteineen. Suomi uskoi ja luotti vuoden 1932 hyökkäämättömyyssopimukseen ja oli erittäin heikosti varustautunut sotaan. Tosin sodan uhan lisääntyessä käynnistettiin kesällä 1939 vapaaehtoisvoimin laajat linnoitustyöt lähinnä Karjalan kannaksella. Myös suojeluskuntajärjestön toiminnalla 1920- ja 1930-luvuilla oli tärkeä merkitys sotilaallisen koulutuksen antajana ja maanpuolustushengen kohottajana. Aseita oli tässä vaiheessa enää vaikea hankkia, joskin suojeluskuntien aseistus vahvisti tuntuvasti armeijan kevyttä aseistusta. Suomen ja Neuvostoliiton neuvottelujen alettua lokakuussa 1939 kutsuttiin reserviläiset ensin ylimääräisiin harjoituksiin ja sitten parin päivän kuluttua kertausharjoituksiin. Samalla aloitettiin suurimpien kaupunkien ja rajaseutujen evakuointi. Valitettavasti marraskuun lopulla osa tästä väestöstä palasi entisille asuinsijoilleen ja joutui sodan jalkoihin.